Vammaisten hoitokoteihin enemmän resursseja. Joukkoliikenne halvemmaksi. Yleinen turvallisuus on tärkeää kaikille. Homekoulut kunnostettava. Ei tietulleja eikä ruuhkamaksuja. Leppävaaran uimastarikkohanke pitää toteuttaa. Ei pääkaupunkiseudun kuntaliitokselle. Leppävaarasta Espoon uusi keskus. Joo, syksy on alkanut oikein hyvin mulla, että on ollut todella mukava tälle armeijan jälkeen olla vihdoinkin vapaalla jalalla ja ihan vaan ottaa rennosti ja täällä katsella kauniita maisemia ja pyöräillä ja pitää hauskaa vähän, ottaa rennommin pitkästä aikaa. Tuossa viime eduskuntavaaleissa tuli tehtyä muutama video, jossa päästiin ihan Helsingin Sanomiin asti. Oli tarkoitus saada Conor Bryan tukiryhmää. No eihän se tullut, mutta julkisuutta kuitenkin saatiin. Vaikka se tulikin YouTubeen huonoin vaalivideo, niin kaikesta huolimatta piti tehdä jotain tällaista erilaista. Siellä saatiin julkisuutta ja se toimi kuitenkin. Sama oli, jaettiin uuniperunoita minikripusseissa. Siellä oli valmistusohjeet ja kaikki. Se on tämmönen erilainen kampanja. Kuitenkin halpa ja näkyvä. Erittäin hyvä. Nyt on taas uusia videoita YouTubessa. Nekin on ehkä vähän jonkun mielestä voi olla provosoivia tai tolleen, mutta idea on vaan, ne herättää huomiota, mutta ei se siltikään nyt tarkoita, että tässä oltaisiin leikkimielellä mukana. Ihan vakavalla asialla, mutta huumoripohjalla pitää aina olla myös mukana.